Mut niinku, et kyllä ne venyi ihan uskomattomasti. Mä oon digannut kyllä. Mulla on ollut tosi hyvä fiilis sen jälkeen. No se meidän jooga on vähän sellaista, että siinä vaan niinku venytellään. Niin. Meillä on vähän semmoista leveliä se, että välillä lähtee niinku, ettei pysty tekemään itse silleen. Joutuu yrittämään, mutta ei pysty. Kyllä se tästä vielä. Monet vetää spakaatin siellä ihan tosta vaan. Kato vaan itse silleen vierestä. Okei, ihan hyvä. Toisaalta ne ei välttämättä saa sitä lootusasentoa. Mä saan sen ihan helposti. Niin mäkin. Niin just, mutta kun se on miehille helpompi kuin naisille. Oliko se Viroks nainen vaimo?